Santeri Haaralla lauantaina pelataan Suomen Cupin väliraottelu FC Honkaa vastaan kotikentällä. Minkälaiset fiilikset ne tulevasta pelistä? No on tosi hyvät fiilikset, että pääsee taistelemaan kolmesta pisteestä ja se on aina hienoa. Ja sitten tietenkin finaalipaikasta, että tää meillä on tavoitteena olla, että otetaan Cupista voitto, niin tietenkin, että sitten päästään finaaliin ja voitetaan, mutta mennään nyt tää peli kerrallaan, ettei mietitä sitä finaalia liikaa, että keskitytään nyt siihen, että hoidetaan tää Honka lauantaina. Sulla on tosi vahvaa nyt talvikausi alla Cupissa, maaliverkot on pölynneet, niin myöskin harjoituspelissä. Oletko itse mitenkään yllättynyt oikeastaan omasta kovasta maalivireestä? No, en mä tiedä, sillä no, ehkä tavallaan joo ja tavallaan en, että tietenkin kun mä menen kentällä, niin hyökkäinä haluaa tehdä maaleja tietenkin, mutta sillä lailla tarjoilu on pelannut, niin siitä on ollut helppo tehdä maaleja sitten. Sä oot enemmänkin aiemmin pelannut laiturina omalla urallasi ja nyt sitten ihan puhtana kärkenä. Mitenkään helppo tohon ollut omaksua toi paikka? No tässä meidän pelisysteemissä on kyllä aika helppo olla ja on ollut kyllä sillä lailla tosi helppo hypätä tohon kärkeen, että se on saanut niinku selkeät ohjeet valmennukselta, että mitä ne odottaa multa ja sillä lailla, että mä oon kyllä nuorempana pelannut kärjessä, että sillä lailla ei ole ollut niin vaikea, mitä ehkä alkuun itse ajattelin ainakin. We just finished the training session for today and we are preparing for the semi-final game against Honka and definitely we will give our best for this game, you know. So our main objective is to advance to the final and to claim this trophy. Suomen Cupin välierä. Olisi monta joukkuetta, jotka halusi olla tässä välierässä, että me ollaan tosi iloisia, että päästään pelaamaan siitä ja totta kai neljä joukkuetta jäljellä ja niillä tosi kovaa joukkuetta jäljellä, että fantastinen päivä. Joulukuussa aloitettiin ne treenikkaus silloin Lippumäinen hallissa ja nyt ollaan tullut tähän pisteen. Suomen Cupin välierässä joukkueen peli näyttää kulkevan hienosti. Minkälainen tarina takana on? No, tarina on vasta alussa. Ja joo, peli on kulkenut erinomaisesti ja siitä iso kiitos meidän jätkille, mitä paljon on paiskinut hommia, tehnyt asioita. Mutta tämä onkin se jalkapallon hienous, että viime viikko ei merkkaa mitään. Ainoastaan merkkaa tämä peli ja tämä nyt, että meidän täytyy taas tehdä asiat uudestaan. Mutta totta kai tämä talvi on antanut tietynlaisen tason ja tiedon ja ymmärryksen meille, missä me ollaan tässä. Me jokainen tiedetään, että meillä on paljon hommia edessä. Ne hommat on kivoja, että niitä täytyy jaksaa tehdä ja meidän täytyy tehdä oikeita asioita joka päivä. Nimittäin jalkapallos vähän ottaa kaasun jalalta pois, niin jalkapallo potkaisee sua takamukselle. Että siksi on niin tärkeää, että me jaksetaan vaan joka päivä tehdä sitä asiaa. Ja tietyllä tavalla nämä talven tulokset on ollut jatkumoa meidän viikon tekemisestä, mitä ollaan tehty. Nyt kova mittari vastassa sitten Honka lauantaina. Minkälainen joukkue se on, minkälaista peliä odotat? Joukkue, jolla on identiteetti, joukkue, jolla on selkeä suunnitelma, miten he haluavat pelata. Ja totta kai paljon ollaan tarkkailtu Honkaa, paljon ollaan analysoitu datan, statistiikan kautta, niin oikeastaan nämä on niitä pelejä, joihin on kiva lähteä. Tietää, että vastustaja tulee, jollain yrittää pysäyttää meidät, pelaa omilla vahvuuksilla ja sitten se on meidän tehtävä pystyä pelaamaan meidän vahvuuksilla, pystyy tekemään niitä meidän asioita, missä me ollaan hyvä ja tietyllä tavalla sitä kautta tylsyttää Hongan vahvuudet. Minkä ei tarvitse muuttua? Me ei tarvitse tehdä mitään ihmettekoa, meidän täytyy vaan mennä pelaamaan. Tehdä asioita oikein, pelata jalkapalloa, pelaa niitä tilanteita, mitä peli sun pyytää tehdä niissä hetkissä. Ja sitä kautta ne oikeat ratkaisut tulee. Että siksi isoin asia, mitä mä haluan nähdä meidän pelaajilta, mitä mä oon nähnyt koko talven. Ja nyt on oikeastaan kiva, että päästään ihan oikeasti pelaamaan isoa peliä. Että nämä pelit merkkaa ja taas kerran nähdään, missä me mennään.